Talvella on kiva hankkia kotiinsa kukkivia huonekasveja. Orkidealle voi antaa fosforipitoista lannoitusta, jos siinä on kukkia ja jos kasvi saa lisävaloa. Orkidean lannoittaa ja kastelee parhaiten upottamalla. Kun kasvi on imennyt itteensä nestettä noin 15 minuuttia, niin nostan sen lautaselle, missä ylimääräinen vesi saa valua pois. Muita huonekasveja voi hoitaa merileväuutteella talven aikana.